jo. 8-vuotias oli, kun lypsin ensi kerran. Niin. 2 lehmää oli niin, että ne ei antaneet minun lypsää. Mustikki ja Mansikki oli niin. Ne kun näki vaan, että nyt se tullaan siinä. Väinö vainoa hevosella lähin ja tuota, me otimme kuormat Kemijärveltä. Minä en osaa sitä oikein sanoa, tuota, niin, mutta sitä työtä ja touhuu hirveästi. Ja eilen poistui kotoaan 11-vuotias koululainen Liisa Liisanen Liisajärveltä. Hänellä oli yllään punainen pusero ja vihreä hame. No, henkilöitä, jotka kadonneista jotakin tietävät, pyydetään ottamaan yhteys lähimpään poliisipäivänä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi ihan kaikkiaan elämä. Ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma pelastuisi hänen kauttaan. Sitä, joka uskoo häneen, ei tuomita, mutta se, joka ei usko, on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainosyntyisen pojan nimeen. Sanoma on sanoma Jeesuksen rististä, kärsimyksestä, kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Tämä sanoma kertoo meille Jumalan suuresta rakkaudesta ja syntistä ihmistä kohtaan. Rakkaudesta, jossa Jeesuksen pyhä veri sovitti kaikki syntimme.
kyse jokaisen ihmisen tärkeimmistä asioista, iankaikkisen sielun pelastuksesta. Siksi Jeesus kertoikin uudesti syntymisen ytimen. Se on yksinkertaisuudessaan uskomista ylösnouseeseen Jeesukseen Kristukseen.